Tuli näin perjantain kunniaksi nyt haettua KJH-kompilta ohjaamon osia. Saa ruveta sitäkin tekemään viime ja vihdoin. Onpa tässä nyt onneksi ollut tammikuun muuta ohjelmaa, niin ei ole mennyt ihan peukalojen pyörittelyksi. KJH-komppi on tosiaan tehnyt meille lokasuojat ja sitten konepellin osat ja sitten sen vesipöntön osat ja kuulerin osiakin ne on kantanut meille. Ei ole enää maksettu mainos, mutta hyviä osia on saanut sieltä. Siinä rupeaa olemaan lattia vähän mallillansa. Pitäisi saada se vähän tarkemmin kohdallensa ja sitten mittua nuo jalat, mitä pitää eteen tehdä. Ja tuonne taakse kantata ne palat sitten, mistä se sieltä on kiinni. Siinä on nyt lattia omilla kiinnityksillänsä paikallansa. Pitäisi vielä tuonne kulmapaloihin tuosta hitsata vähän tukia lisää ja tuosta tehdä huomenna kaasulle uusi paikka, ettei tarvitse tuosta niin kauheasti kaluta sitten. Sais vähän lisää osia, niin sais pistää tuohon hollilleensa suurin piirtein ja ruveta vähän kokeilemaan, mihinkä se ratin paikka tulee ja mihinkä noita polokuumia pistää sitten kiinni. Että sellaista siinä on, mutta kulutetaan nyt huomenna ainakin vielä tuohon semmoista. Täällä on ruvettu pelliä sovittamaan. Ei saatu traktorissa sopimaan, niin tähän pöydällä ne menee paikalle. Pitääkö vaihtaa seppi? Niin. Joo, kai se johku kanittaa, ettei mene paikallensa, kun tuohon on piirretty tussinjälki, mistä pitäisi leikata, mutta tussinjälki on silti sentin nyt niin kuin väärällä puolen. Nyt olisi tänne aluspeltiin täpitty nuo natsat kiinni, että saa ruuvattua kasahan sitten tuo ja pitäisi porata reijät tuonne sitten vielä. Ja päätä pitää sitten vähän leikellä. Insinööri sanoo, että se on hankala katsoa kohdalleensa tietokoneella, niin loput saa rälläkällä. Semmosta. Siinä olisi koesovituksessa nyt tämä uusi ohjaama. Ja täällä on nyt tämä alapellikin paikallansa. On kyllä hyvin tilaa tuolla jalakoolla ja jarrupolkimelle ja no kytkinpoljinta nyt ei tiedä muuta, mutta se suurin piirtein näin on ollut. Ja sitten tämä, kun tämä on niin likellä kaikki, että jos tähän jotakin laittaa, että periaatteessa asento on nyt se, että niin kuin mä olisin vöis, niin tähän yltää kyllä täysin sitten. Ja ratti on johonkin näillä main sitten, että kyllä tämä paljon paranuu, kun ei ole siellä kilometrin päässä kaikki. Ja on tämä sivuprofiilikin vähän siistimpi kuin mitä on ollut. Että kyllä vaan pitäisi nuollekin laittaa vanteet paikalleen. Isä on tulos kalasta, mutta lähdetäänkin vaan leikkaamaan noita rautoja, niin saadaan vähän painua pois. Arvaajat saa taas käydä omahan piikkiin kaffilla, jos tietää mitä painaa tuo. Tämäkin kans vähän nyt edennyt tämä homma. Suurin piirtein saatiin tällillensä se ohjauspolupetti ja nyt mä tein siihen nämä reijät ja samoin siihen pelliin. Tänne nurkkiin mä väännän kierteen, kun tuosta läpi on hankala saada mutteriin. Mutta otetaan kohta filmipätkä, kun se on siinä paikallansa pultiilla ja sitten pitäisi tuosta vanhasta käydä ottamassa se helmipumppu pois, niin saisi ruveta vähän mallailemaan lisää ja sitten nuo jarrupolkimekin saisi paikalleensa. Meni vaan pultit paikalleensa. Nyt kun otetaan laittaa ulkokuorikin päälle, niin nähdään, että kuinka se nyt loppuviimeen passasi. Siinä se olisi nyt pultiin kiinni. Siellä on parilla pultilla se nyt on kiinni vaan, mutta kaikki piti koettaa, että menee paikallensa. Ja näissäkin on pari pulttia ja mutteri, että se on sivupelli kiinni. Ja ainakin kun tuolta nytkyttää, niin se koko romun letaja on noiden tunkkien päälle, eikä tuo ohjauspulupetti, ainakin yhtäkkiä se vaikuttaa tukevalta. Silloin aikaisemmin kysyttiin, että paljonko näistä lähtöä painoa poistaa ja arvous, että paljonko ne painoo. En muista kuinka päin oli. Mutta nyt kun ne on leikattu, niin pikkuisen vajaa 5 kiloa lähti niillä muutoksilla, mitä siitä otettiin pois, että taas vaan lähti.
jarrupolokuumekin on löytänyt siitä paikkansa. Tällä toisella puolella on sitten tämä työsylinteri. Tein siihen nuo letkukkiin. Tuohon tulee tuo datalokkerin, niin tuo painetukki, että siihen viedään sitten ne painetiedot, mitä tarvitaan ja sellaista. Ei vaiskaan laiteta mitaksi ja saatiin uudet pyörät ensi kesällä. Nyt on laihdutettu. Joo, painaa 100 kiloa ainakin vähemmän per rengas. Se nyt pitää supottaa tuonne, nuo häkkiä joutuu käyttämään pois, että menee kevyemmin tuonne tai helpommin saadaan laitettua. Sitten saadaan jatkaa tämän kanssa puljaamista. Siellä olisi nyt voimansiirtolinja paikoillansa sirkuspyörillä. Joo, ei nyt vielä laitettu häkkiä kiinni, mutta pistettiin sekin tosiaan tuosta takaisin. Joo, sellaista. Jatketaan harjoituksia taas.